Jos lähdetään liikkeelle kivusta. Sun ammatissa, niin missä kohdassa sattuu eniten? No siinä, kun oot ajanut itsesi niin kuin äärimmäisen tiukille ja kyllähän se siinä on siinä kisan niin kuin varmasti loppupuolella. Kuulostaa hirveältä, mutta et semmoinen pahan olon tunne, niin sitä ei niin kuin jollain tavalla odottaa ja sit siitä saa jotain. Mä muuten kerran kokeilin tota maitohappohommaa. Se oli aika epämiellyttävää. Sä joit sitä.